Tervetuloa Vapriikkiin, Finlayson 200 tehtaasta brändiksi näyttelyyn. Näyttelyssä tutustutaan Finlaysonin puuvillatehtaan pitkään historiaan ja esitellään paljon kaikille tuttuja kodin tekstiilejä. Yksi näyttelyn hienoimmista esineistä on ensimmäisen tehdasrakennuksen eli kuusvooninkisen pienoismalli, jossa pääset näkemään työläiset töissään. Vapriikilla on Suomen suurimmat Finlayson kokoelmat, joista löytyy muun muassa huiveja, esiliinoja, nenäliinoja, vuodevaatteita ja frotee-pyyhkeitä. Myös yksi kaikkien aikojen toivotuimmista esineistä, eli pikkupässi, on vihdoin päässyt tänne Vapriikkiin. Tule sinäkin! Tervetuloa Vapriikkiin!